Tämmöstä. Niin. On tääkin varmaan ihan hyvää. Siellä oli vähän huono valikoima, myyjä suositteli tätä. Täällä tuoksuu herkulliselta. Niin kuin sinäkin. Mä teen sulle yllätysruokaa. Mä maltan tuskin odottaa. Voinko mä jotenkin auttaa? Jos sä avaat tän pullon, niin mä hoidan loput. Tunnistatko sienen? Minkä sienen? No tässä pizzassa höntti. Näitähän me löydettiin silloin ekalla sieniretkellä. Niin. Nämä on tosi hyviä. Mä lähdin etsimään korvasieniä ja löysin sappitatteja. Ei, niinhän se taisi olla. Etkä sä mukaan muista, kun me löydettiin näitä? Totta kai mä muistan. Sä oot jotenkin outo. Mä ulkoilin tänään vähän liian monta mummelia. Mä olen vähän väsynyt. Löytyisikö sulla jotain tujumpaa maustetta tähän, vaikka valkosipulia tai jotain? Ethän sä syö valkosipulia. Mä sanoinkin, että jos mä söisin valkosipulia, niin se sopisi tähän tosi hyvin. Sä et muistanut meidän lempiviiniä. Eikä meidän sieniretkeä. Mitäs sä nyt oikein höpsit, rakas? Mitä sä oot tehnyt Eerolle? Äläs nyt Jenni viitsi. Me ollaan vaan vähän väsyneitä. Mä en usko sanakaan, mitä sä sanot. Pappa, tästä ei mitään typerää, ettei Eerolle käy huonosti. Mitä sä oot tehnyt Eerolle? Mitä vielä toistaiseksi? Päästä irti. Irti? Päästä! Niinkö? Kauniita unia, baby.